Puuainesta voidaan tutkia muun muassa mikroskopoimalla rungonpalosta tehtyjä leikkeitä. Näytteiden tyypilliset leikkaussuunnat ovat rungon vastainen poikkileike, rungon suuntainen pitkittäisleike ja kuoren suuntainen tangentiaalileike. Poikkileikkeestä voi tutkia esimerkiksi vuosilustoja. Pitkittäisleikkeestä voi tutkia esimerkiksi ydinsäteitä. Tangentiaalileikkeestä voi tutkia erilaisia rungon solukoita, kuten nilaa, jälttä ja ksylemiä. Puusolujen rakennetta voidaan tutkia myös kolmiulotteisilla puusolumalleilla. Esiteltävät puusolumallit on tehty Helsingin yliopiston fysiikan laitoksella kuvantamalla puunpaloja röntgenmikrotomografialla. Kolmiulotteisilla malleilla olisi tarkoitus havainnollistaa havu- ja lehtipuun rakennetta ja rakenteellisia eroja. Havupuilla on putkisoluja eli trakeedeja. Ne toimivat sekä veden kuljettamiseen että puuaineksen tukirakenteena. Havu- ja lehtipuilla on ydinsäteitä. Ydinsäteet kuljettavat sokereita nilasta kohti puun ydintä. Lehtipuilla on enemmän solutyyppejä kuin havupuilla, koska ne ovat kehittyneet noin 150 miljoonaa vuotta myöhemmin. Tässä vihreäksi värityssä lehtipuumallissa kookkaat reiät ovat putkilosoluja ja kapeammat reiät puusyitä eli kuituja. Kuidut ovat erikoistuneet lehtipuiden tukirakenteeksi ja lehtipuiden puuaines onkin havupuita kovempaa. Lehtipuiden vedenkuljetus hoituu putkilosoluilla. Tässä mallissa putkilosolut ovat väritty turkoosiksi. Putkilot voivat järjestyä kehä- tai hajaputkiloiseksi. Esimerkiksi tammi, saarni ja jalavat ovat kehäputkiloisia ja muut lehtipuut hajaputkiloisia. Myös lehtipuilla on ydinsäteitä, jotka kuljettavat sokereita nilasta syvälle puuainekseen. Luonnonvarakeskuksessa tutkitaan bioraaka-aineita ja niiden ominaisuuksia.